Mä vaan haluan sanoa sulle, että sä et oo yksin. Pari vuotta sitten mä olin tosi yksinäinen. Mulla kuoli pari läheistä ihmistä. Tuntuu, että kaikki kaatuu päälle, eikä ollut ketään, kenelle puhua. Sitten yksi päivä bussissa mä huomasin yhden, joka oli ollut mun kanssa samassa koulussa. Mä menin juttelemaan sille ja meistä tuli bestikset. Yksi ihminen ja mä en enää ollut yksin. Sä voit olla se, josta tulee jonkun uusi paras ystävä.